No niin, mihin me ollaan nyt oikein kävelemässä? Me ollaan menossa kämpläämään, jumalauta. Eli mihin? Pelaamon tietty. Mitäs siellä löytyy? Vähän pläkkäriä ja hottipottia tietysti. No niin. Valmiiksi on Tää on varmaan sama kuin... Joo, tää on niinku... Tää on niinku vitust siistimpi. Jos siihen tulee ristili... Ui, no niin heti! Ja sitten pois. Halutaan pelailla. Oh my god. Äijä pistää 40. Jos joskus pistää. Niin. Se on vaan silloin, kun ei ole rahaa enää laittaa lisää. No niin heti lähti hyvin. No niin, saatana. Jos toiset tulee. No niin, 10. Tuplattainen. No niin. Sä oot ihan hyvillä jo. 10. Toinen kun pääsee Yes. Älä tunge naamaa siihen sit. Joo, ei. Tosa näkyy vaan naamat. Tai no, mäks pitää kättä tolleen, niin saako ota? Tää on paskanakin sieltä kohdalla. Tää jokeri-pokeri. Joo, jackpot. Onks se jackpot? No vedät tota uutta, siinä on 200. Kuningaspoker. Niin. Euron metsi. Palukko. Ei Jumalauta sentään. No niin, siitä saatiin vapaa Free spinnit, jumalauta. 2 eurolla. Nice. Vittu 2 euron free spinnit. Noniin, sit näpyt. Mistä se käynnistyy tosta? Sieltä. Syöt 3 vielä. 8 euroa sieltä nappaa. Niin. 5 free spinniä vielä. Entäs se kerroin? No mulla on 2 euron metsi. 2 euron Pitääks paukolla. klikata sieltä? No nyt se on niinku saatu. Eli Se on nyt tästä. Siis ei helvetti. Pertsili. Ei näistä ollut yhtään. Ei ollut vörttejä. Kurkot alta ei muuta. Kato. Oh my god, yeah. No 2 euroa vielä ilmoitteeksi. Tuplaaks se sen siitä vielä? Seuraava potilas. Ouch. Shazam. Aha, silleen laitetaan ihan kunnolla. Silppuuna. 5. Se ois vituttanut. Niin. Ui, sit tulee heti massia. Anna tolla vaan. 9 vielä. Ui, se ois täys käsi, kato. Massi. Ja sit Nyt ollaan... Sieltä tuli tommonen. Sieltä. Äijältä ei kelpaa muu. Oi. Se oli lähellä. Äijältä ei muu kelpaa kuin iso summa tässä. Joo. Mitä siinä on? 6. Joo. Oh yeah. Mut sit jos se kusee, niin jos laittaa heti jonkun. Oh my god, äijä. No niin, hyvä. Yeah. Voitit 9 euroa. Yes. Ei kun niin, ei se, ei kyllä voi. No, mutta ai vi. No mut se ei välttämättä siinä toisessa pakas. Ei kun toi risti. No niin, sieltä tuli kapari skunta. On niin hyvä. Ville on kyllä hullu. No niin. Sieltä. Pitäisikö sitä nyt? Jumala. Jos sä kerran uskallat, niin sit sä oot kyllä Sitten tulee miehekäs. takas. Ui! No niin. Just. Onneksi ei ollut S, jumalauta. Tommonen. No niin, nyt testataan tällaista erikoista peliä. Tämmönen... Suuret setelit. Näin. Sinnes. Eikä se silpunut. Kuulosti, että se olisi Silppunut. Eli niit varmaan, saaks niitä tulla sit ihan mihin vaan 4? Käyköhän toi aariarkku, hei. Sieltä tuli joku. tulee? Ai niin, näissä on näitä ihan kämäisiä voi. Niin onkin, ihan vitun. Noniin. Ui! Okei. Noniin, take win. Toi oli nopee. Sä sait metsin takas tuolla, ei vittu. Ei mikään. Mielestäni näissä pitäis olla silleen, että aina voi edes saada oikein. Jos joku edes. Hei, odota. Onks siinä väriä? Ei oikein. Ei lähes. 4, 4, 6. 4, 5, 6. En mä osaa 3, laskea. 4, 5, 6. Mut jos sä yrität, tiiäks, sulla on ihan hyvä chanssi tossa. Tai tässä olis varmaan isompi chanssi. 9 ei kannata. Ei, mut kato, se väri, Koitetaan väri. se on väri suurempi chanssi kuitenkin. Noniin. Ui, hyvä. Missä on?
Lähetäänkö tuplaa? No lähetään. Vittu. Aika paha. No niin, 8 sieltä. Ja voit tuolta. Joo. Oi 10. Pitäisikö nyt? Jos se menee 20 yli, niin sitten... Joo. Se niinku alkaa. Se on se kuningas suora. Tai niin, jos se on... No niin! Tulisiko? Kato free spinnit. Euron metsillä. No niin Mitä just... noin free spinneistä tulee niinku? Silloin kun Siinä nousee se Tosa lukee, kato. Tosa lukee toi, että milloin tulee free Joo, spinnit. se on punainen kuningas. Juu. Ja jos olisi tullut 4 kuningasta, se olisi ollut 25 vittua. No niin, ui, hyvä! Oi! Ja kerroin. Vittu ei, sä oot masseis nyt. Sanoo se. Tänään mä saan. 2 kerroin. 2x nousee nyt. 3, 4, 5, ei. Mitä tässä olisi muutakaan? Padat olisi todennäköisempi. Ei läheskään. No oli se aika. Yhden pääs. 3 ainakin on siinä. Ja... Ei muuta kuin 3. Eikö se kannattaa ottaa kukku? No mut se pienentää chanssia vitusti. Pelkät 3 ei tee vielä mitään. Ei niin, eikä kunkku yksinään. Mut... Mennään näin vaan. Noniin, Noniin. hyvä. Saispa tuplata tota kertoimella. No niin, 10 voitaisiin, jumalauta. 3 kerroin. Sieltä kaattorit talteen ja ei muuta. Ei muuta. Muijat kainaloja. Niin. Ui, ja nousee. 3x, jumalauta. Tänään saadaan. Nyt on 4 kertoneesta tästä No niin, oikein. pakko saada. Pakko oikein. Väri. Väri lähdetään vai? Joo, väri. Totta kai väri. Sitten se tulee ihan vitun kertaa. Fuck. No, mut tosta ei voi kyllä valittaa. 16. Tuplaamaan. Jään 19. Eiks toi oo 11? Sähän on 11. 7 plus 11. Juu. Oho. En osaa laskea. Nice. 11. Äijä kerää suhteen vähän. Ui. Lähtäkyä. Kannattaaks? 19 on aika kova. Älä nyt siihen mitään ota. Ajaa. Käydään 14. 9. Joo, mä olen siinä. Mitäs me tuossa oikein äsken nähtiin? Jaa, kuule. Siis täällä Turussa näimme julkisuuden henkilön. Turuus, toispaljokke. Niin, Turu. Tuossa käveltiin tästä näin, ollaan menossa tonne uudella rahapelikoneella ja vastaan tuli satana Pernilla Böckerman, satana. Et semmonen ilmoitus. Joo, mennään sieltä, satana. Siltä on vaan näyttämys lukee. Hei, No just se pitää valita. Mitäs 2 pari? Se on joo. kämmänä. Tästä ei edes voita mitään. Kukku ja... Hei, onks Ei ota väri. et älä- siinä. Ei voi Kukku. tulla. No mut kun ei tuu kunkkuparista Ota mitään. S. Ei kun, saaks silläkään sit mitään? Ei. Ei ihan sama mitä otat. Ai vittu olis. Mut ei kunkulla olis Ota saa. 1 vielä. Niin. Ota joku toinen. Tää on ihan hirveä. Pikapokeri vaan. Tässä on ihan saatanan pienet testaa voit. niitä. Femmas. Ei muuta. Kato. Euro 20, tuplataan. Tuplaus. Tää on semmonen pieni suuri varmaan. Se on se kämänen. Tää.
Nice. Ui, hyvä. Pistän noin johonkin muuhun tää aika. Sitten me etsii muita pelejä. Kari siitä. Mitäs tässä on? S-pari, ota se sit. Joo. Sieltä S tois. No siitä tuli Ei riitä. Ei se riitä mihinkään. S-var... Siinä on S! No niin, Siinä on pari. mökki jo. Euro 2. Siinä on täyskäsit. Nyt ois on. Ei ookaan siis. Ups, 2 pari. Äänet pelistä vanhaankin. Niin jo. Nice. Pistäs ääntä jostain. Voitot. Täältä. Ja sit lopetat pelaamisen, saat voitolla. Noin paljon. Miten mä saan ääntä lisää? Ei tässä varmaan oo.